tuli toinenkin vai? Ai joo, tänne tuli monta Viper Wallia. Oh, mä oon flänkkäämäs. Ai vittu, mä kuolin jo. Ne tuli vaan kaikki. Vittu toi juoksee tonne, vituskaa mee tosta. Jep. Ei riitä. Hyvää työtä. Hei, mä assistasin kaksi noista. Apoista. Joo. Se ostaa Stingerin. Ehkä se tykkää Stingeristä. Me alkoi. Ei toi mene sinne, mä menen sitä nyt. Mihin tuli vallit? Älkää alle. Spike planted. Tumosin yhteen 44 ja toiseen 101. Mä en yrittänyt. Yhteen 44, yhteen 110 ja tapoin sen ja sit yhteen 26. Ai ai ai. Tuleeko sinne vallit? Tulee Bell, joo. Eiku Aalle. Eiku Aalle, joo, sori. Joo, mä tuun sinne päin. Mitä vittua? Mulla oli vittu pääsiin kohtaa se juttu. Tiedä mitä tää on ollut tekemässä. No tää ei tiedä mitään mitä tää tekee. Täällä on tää vittu Stingeri niitten Vandalle vastaan. Ja katso se kurkkaa, se on vitun abilityllä. Se sai tapon. Se sai toisen tapon. Sai tapon siellä se vitu pommilla. Lol. Pano aikaisin, jos se tulee sen, ne vallit sinne. Tossi taas vittu toi Stingeri. B. Here
Ai mitä vittua? Ai vittu. Mulla oli kyllä tähtäisin päällä. Mä missasin kolme varmaan shottia tossa. Tämmönen light shieldillä klassikilla. Ja toi yks tulee ilman shieldia. Why would you not buy shield? Huija. No tulee full shieldeillä. Mitä se osti? Se osti ghostin. Silloin tokaks niiden tappoa. Se kertoo aika paljon tämän pelin laadusta. Voi vittu, miksi mä vaihtan asetta? Onks siellä joku? Täällä on yksi elossa. Mitä sä katot? Kato minimappi, täällä on yksi elossa ja täällä kuuluu ammuntaa. Aika hyvä biba. No en mä tiedä. Onks täällä hyvä biba? Ei. Varmaan aika ruskea. No voi vittu, kun mä painoin vain kun 2 tota juttua. Moi ulti päällä. Tapas se.
Miten sä osuit liikkeestä? Tuo oli ihan vitu kuljetusta. Mitä sä teet? Siellä midissä oli joku... Okei, sitten. Miks sä meet tänne? AVS-paikka jo pläntätty, oho, mä tiedän. Oli tuo nestis. Miks sä juokset tänne? Onko? Okay. Tässä ei mitään save, ei. En mä tiedä, että me oltiin pläntätty. Aalle, aika. Match point. We're the best. Any of you get that? Hassun näköistä. Miten nää kolme elossa? Me plantattiin tänne alle. Joo, mä tiedän. Mua on vähän pinnettää. Vittu! Okei. Okay. Joo, no joo, nyt molemmat low. Tai kaksi niistä. Voiko se ping... vetää mulle tos spikein? Pingaa spikei! Pingaa spikei! Ehkä saatiin tää. Varmaan me voitettiin toi. Me ei vitus kannattu mitään tosta äskeisestä roundista. Huonosti pelataan. Mulla on 5 assistia. Jep, toi Elgendi ei tee oikeesti mitään. Siis se on ihan vitun huono. Se varmaan niinku pelaa oikeesti tätä peliä. Ensimmäistä videopeliä, mitä sekin pelaa, on varmaan tää. Se näyttää oikeesti siltä. Se näkee vihun, mutta sit se ei niinku näesti. Se ei niinku hahmota niinku... mitä sen pitäisi tehdä. Mitä, ei niinku, et mitä sen pitäisi tehdä niinku game sense wise, vaan niinku, mitä tässä pelissä pitää tehdä. Vittu, taas saatana väärä nappula. Nestissä oli joku. Joo, se pingas sinne vaikka kuin monta kertaa. Et sillä on oppi. Miksi se muuten on nestissä? Täällä ei tarvi niitä kudit. No, se oli siinä. Tein tosi huonosti tänne. Saiko se sun ostoksi ostettua?